Tämä on tämän päivän koirista ylivoimaisesti niin omassa sarjassa. Se on hyvä, ei ole hirveitä peräänlaitamishaluja. Niin, joo, se häätää pois vaan. Se häätää pois vaan. Nyt on kuule kehu kova, se on oikein hyvä. Niin, just vähän se sieltä vielä. Päivän paras koira karhulla. On. No kaikenlainen pystyy toimimaan. Kyllä, kyllä.